Juha Saarinen, Lahden musiikkiopiston opettaja ja haitari. Kun olet syvässä, niin saatiin kuulla myöskin hienoa haitarimusiikkia. Kerro tästä ryhmästä, mikä täällä juuri äsken esiintyi. No, tämä ryhmä on tällainen Lahden musiikkiopiston harmonikkayhtye. Eli musiikkiopistossa opiskellaan taiteen perusopetusta. Ja taiteen perusopetukseen kuuluu aina tämä yhdessä soittaminen. Ja yhdessä soittaminen nyt kaiken kaikkiaankin on kiva, että ihan tyhmää soittaa yksin. Yhdessä soitetaan ja aina kun on tällaisia projekteja, niin kuin tässä, että päästiin oikein kameroiden eteen, niin se tuo vähän sitä kipinää siihen harjoitteluunkin. Kuinka nuo nuoret suhtautui tähän, nimenomaan tähän esiintymiseen, kun sanoit, että ehkä eri lailla treenataan, mutta kuitenkin oliko sellaista pientä jännitystä ilmassa ja sellaista odottavaa kipinää? Kyllä siinä aina tämmöisessä on semmoista odotusta ja jännitystä, eli yleensä aina nuottiteline unohtuu tai nuotit unohtuu, haitari useimmiten tulee mukana, mutta jotain jää aina. Ja sullakin tuo haitari on jäänyt tuohon ihan syliin. Tuukko pideltyä haitaria hyvin useasti sylistä? Kyllä se melkein liimattu siihen on, että se on varmaankin melkein yhtä paljon kuin noilla nuorilla on noi kännykät kädessä, niin mulla on tuo harmonikka sylissä. Niin, tokikin ergonomia on vähän erilaista tässä haitarin pitelyssä kuin kännykän katselussa, mutta upea soitin on kyllä haitari. Onko se ollut sulla aina ja ikuisesti tuo haitari sinun lempi-instrumentti? Kyllä se varmaan on, että ei siitä ole niin kuin päästy eroon. Ja hyvä niin, koska haitarimusiikkia me tarvitaan kaikki. Oikein hyvää joulun aikaa sinulle Juha ja kaikille oppilaille Lahden musiikkiopistolle myöskin oikein hyvää joulun aikaa. Kiitoksia samoin itsellesi ja kaikille katsojille. Kiitos. Hujainen, oikein hyvää joulun alusaikaa. Kiitoksia, samoin sinulle. Ihanaa, kun olet päässyt tänne Hopea TV:n jouluohjelmaan esittämään karaokea ja eritoten joululauluja. Mikä sinulle on joulussa tärkeintä? Kyllä se joulun odotus ja tulee heti mieleen tuossa, että kun joskus marras-joulukuun vaihteessa, niin alkaa se joulun valmistelu. Meillä on kaksi isoa joulukuusta ulkona ja sitten joulutähdet laitetaan eri ikkunoihin. Se on siinä se joulun odotus sitten tietenkin. Lasten tulo kotiin. Eli joulun valoa lisäämällä saadaan joulun tunnelmaa. Juuri näin. Kuvaa sun haakin, että järvet jäässä.
Mauri Satolehto, oikein lämpimästi tervetuloa Hopea TV:lle. Kiitoksia paljon, kiitos. Olet Eläkeliiton Lahden yhdistyksen toiminnassa mukana ja sinulla on meille kaikille tällainen jouluinen tervehdys ja tarina luvassa. Joo, tässä on aika paljon kyllä, tietysti, miten se ottaa, mutta kyllä se joulun tavallaan liittyy myöskin uskonnollisesta puolesta, siellä mainitaan myöskin semmoista. Eli minkälainen tarina tämän jouluisen tarinan takana on? No, se on minun sotaorpoudestani. Mä kerron tuotani tässä vielä sit ihan koko storin tuotani vai? Sopii. Joo. Juuri näin. Oikein lämpimästi kiitoksia tässä vaiheessa ja kiitos. Oikein kaunista ja lämmintä joulun aikaa. Kiitos ja myöskin sama sulle. Joo, kiitos. Minun tarina on tämmöinen. Kerron sen tässä. Oli sotaorpo, Mauri Satolehto. Tämä Lahden seudun sotaorpoyhdistys on perustettu 13.11.1999. Itse olen ollut mukana alusta lähtien. Yhdistys oli ensimmäinen toiminnassa aloittanut sotaorpoyhdistys Suomessa. En voi olla mainitsematta sotaveteraani Mauno Uusitalon panosta toiminnassamme. Hän oli meille kaikille oma isähahmo. Eräs järkyttävä tilanne tuolta ajalta. Olimme valmistelemassa veteraanien kirkkopyhää tilaisuutta suurhallissa. Ristipuuta pysytettäessä poikkipuu putosi minun päähäni. Toinen pää meidän puheenjohtajan päähän. Minulle tuli päähän 10 tikkiä vaatima vaurio. Kuljetus Päijät-Hämeen keskussairaalaan. Minulta murtuin yksi niskanikamista ja selistä myös nikama. Silloin oli kuolema muutamasta millistä kiinni. Seuraavana aamuna ollessani sairaalassa Mauno Uusitalo saapui osastolle tuon sinivalkoisin nauhoin sidotun kukkalaitteen. Minulle tuli itku. Joo, Mauno sanoi, näin on sodassakin, kaveria ei jätetä. Joudun pitämään niskakauluria 2 kuukautta ja rintapassaria 2 viikkoa. Oma isäni kaatui taistelussa Kaivan kannaksella minun ollessa 8 kuukauden ikäinen. Aikanaan äitintä kysyessä isästä hän vastasi Karjalan murteella. Miten siellä vanhoista asioista? Isäs on sovas kuollut. Ymmärrän kyllä, ettei niistä asioista saanut silloin puhua. Opissa sotilaspastorin äidin lähettämän kirjan joukko-osastonne puolesta esitän teille asiveljien kiitollisuuden ja kunnioituksen
21.12.1941 kaatuneen alikäisen toivon suorittamasta taistelusta isänmaamme ja heimomme vapauden ja paremman tulevaisuuden puolesta. Herra Jumala on antanut teille raskaan surun ottaessaan pois miehenne vieläpä näin sodan merskeitten keskellä. Mutta hän on varmasti antava teille myös voimia tuon surun kantamiseen. Kääntykää vain uskolla hänen puoleensa, joka on orpojen isä, leskien turva ja murheellisten lohduttaja. Miehen kautta taistelu on tauon, hänen sankarin muistonsa on velvoittamassa meitä jälkeen jääneitä niin kilvoittelemaan uskossa, että kerran perille pääsisimme siihen maahan, missä ei enää ole sotaa, ei taistelua, ei murhetta, eikä kyyneleitä. Miehen kautta syvennin rintamalla hänen aluksi kentällä vihollisen puolelle, ja se saatiin vasta 3 päivää sitten. Ritsatolla tehtiin totta osan vaimon tavaroista, loput lähdetään teille ensitilassa. Näistä asioista kiittäminen on sangen raskas tehtävä, mutta pyydän Jumalalta, että hän antaisi teille voimaa ja kestävyyttä kaikkeen. Ennen kaikkea pysykää kiinni Jumalassa ja Jeesuksessa Kristuksessa. Silloin saatte osaksenne parhaan lohdutuksen. Jälkeen Jumalan haltuun, kunnioittain Eero Kiviniemi pastori. Aikaisen toivon suuri kuolinnyksi oli seuraava Leskin kirjoittama muistoruno. Sankan kutsun elosi kaasi keskellä kukkivan nuoruuden. Jäin yksin tänne kulkemaan ja pikkuorpoja hoivaamaan. Täällä oli sotakadun tarina. Anssi Pääkkönen, Eläkeliiton Lahden yhdistyksen jäsen, oikein lämpimästi tervetuloa Hopea TV:lle. Kiitoksia. Me pääsemme nauttimaan haitarimusiikin soitannasta. Onko tämä sinulle pitkäaikainen harrastus, tämä haitarimusiikin soittaminen? Tässä on ollut harrastus vuosiakin, mutta on ollut enemmän niitä luppovuosia kuin niitä varsinaista harrastusta. Mutta todennäköisesti tämä haitarin soittaminen lisää sinun mieleesi myöskin valoa, ainakin tämän kohta kuultavan esityksen perusteella? No joo, tämähän on kodin kynttilät, tuttu sävelmä, mutta tämä vuoden aikahan on pimeätä aikaa ja kynttilät luo hienoa tunnetta ja valoa tähän aikaan. Lisätään siis valoa ja rakkautta tämän seuraavan sävelmän myötä. Kyllä. Oikein hyvää joulun aikaa sinulle. Kiitos sitä. Samoin myös sinulle. Kiitos. Thank you.
Jenni, me saamme kuulla sinulta vielä joulurunoon. Mistä sinä olet löytänyt tämän ja kuinka tämä päätyi juuri tähän Hopea TV:lle esitettäväksi? Täytyy sanoa, että mä en ole ennen jouluaiheisia runoja esittänyt, vaikka muuten on runoja paljonkin esittänyt, mutta en tiedä, jostain syystä ei ole ollut sitten semmoista tilaisuutta, mihin olisi joulurunoa kaivattu. Joten kirjastoon marssin ja löysin sieltä tällaisen aivan ihanan lapsuuden joulu rakkaimmat joulurunot kirjan. Ja sieltä sellaisia, sieltä löytyy aika monta hyvää vaihtoehtoa, mutta tämä oli jotenkin sitten semmoinen koskettava. Kiitos, me jäämme sitä kuuntelemaan. Kiitos. Lapsuuteni joulu. Lapsena juoksin jouluiltana pihalle, navetan luo, jossa vilkkui lyhty. Jaoin taskusta leivänpaloja lampaille, otin karitsan syliini, painoin posken pehmeätä villaa vasten. Istuin seimessä heinäsylyksellä. Mutta pihalla alkoi sataa sakeasti lunta. Lähdin ja kuuntelin. Kyllä tiellä kulkusten kilinä, kaukainen kirkon kellojen kaiku. Lumihahtuvat koskettivat käsiäni hiljaa kuin salainen siipi. Aivan kuin pilveltä putoaisi sulka ja lepäisi kämmenellä. Kamarin ikkunan himmeitä ruutuja valaisi kynttiläin kimallus. Tuvasta tulvi vastaan lieden lämpö, vahan ja pihkan tuoksu. Kuusi pani silmät loistamaan. Latva täynnä tulia kattoon saakka. Oksilla riippuivat kullatut kävyt. Kuusen jalalla kirjava lahja. Enkö ollut nähnyt tuota huivia äidin ompeluvasussa? Mutta nythän se oli nukke. Silmät, nenä ja suu. Kädet ja jalat. Riemuissani peitin pääni äidin syliin. Viisas paimenkoira, polven nojaten odotti silitystä, tarjosi käpälää ja istui seurallisesti. Äiti aloitti laulun. Suuremmat lapset lauloivat toista ääntä. Isä otti viulun seinältä. Kamarissa lepattivat kynttiläin liekit. Jouko Keskinen, Eläkeliiton karaoke-mestari tältä vuodelta, eli 2020 mestari. Ihana, kun olet tullut laulamaan meille myöskin joululauluja tänne Joutjärven kirkkoon ja Hopea TV:lle. Minkälainen on sinun joulusi ja oletko jouluihminen? No, kyllä olen jouluihminen ja yleensä normaali oloissa niin joulukonsertteja tehdään tähän aikaan. Että niitä on ollut joka vuosi aina, mutta nyt elämme poikkeuksellisia aikoja ja olen oikein mielissäni, kun käsky kävi ja sain tulla tänne laulamaan. Oikein ihana päästä kuulemaan sinun esittämiä joululauluja. Esität kaksi laulua. Mitä sinä meille laulat? Sydämeni joulun teen ja joulun tarina. Oikein hyvää joulun aikaa sinulle, Jouko. Kiitos, samoin sinulle. Sen hiljaisuutta yksin kuuntelen. Iso tunta on sinne kiinni. Vain täydestä avaruutta pukeutumista en. Ja kuvitulta kappalaa mieleen. Näin se Jesus, lapsi syntyi.
Joutilaisen seurakunnan kirkkoherra, oikein hyvää joulun aikaa. Kiitos, kiitos samoin. Millaiselta vaikuttaa tämän kovin kummallisen vuoden joulun ajan vietto ja joulun valmistautuminen näin seurakunnan näkökannalta? Vaikea tilanne on koko maailmassa ja ihmisillä alkaa olemaan väsymystä tähän koronatilanteeseen ihan selvästi. Todennäköisesti on niin joulu, että jatkuu tämä kokoontumiskielto ja senpä tähden me yritetään palvella seurakuntalaisia sitten netissä. Eli tehdään tilaisuuksia jouluna, joita voidaan katsoa ja samalla tavalla koko Lahden seurakuntayhtymä valmistautuu tähän jouluun niin, että pystytään niillä välineillä kohtaamaan, kun ei voida toisiamme kohdata, niin näillä sähköisillä välineillä. Niin, tämä on ajan henki nyt, että totta kai siinä jää puuttumaan se lähimmäisen kohtaaminen, tällainen kasvotusten kohtaaminen, mutta tietysti joulun sanomahan saa meitä aina kaikkia hyvin lähelle toisiamme ja eritoten Raamatun tarinaa. Kyllä, onneksi on tullut tietysti tämä nykyaika avuksi, että pystytään kuitenkin jouluaattona ottamaan yhteyksiä ja sukupolvet voi siitä voin kohdata toisensa. Ja joulu on kuitenkin Jeesuksen juhla, eli hän tulee joka tapauksessa. Sen saa jokainen muistaa sydämessä. Näin juuri. Oikein paljon joulun valoa ja rauhaisaa aikaa. Kiitos. Jumala kertoo poikansa syntymästä satoja vuosia ennen ensimmäistä joulua. Hän kertoo siitä profeetta Jesajan sanoilla. Sillä lapsi on syntynyt meille, poika on annettu meille. Hän kantaa valtaa harteillaan. Se on ihmeellinen neuvontuoja, väkevä Jumala, iankaikkinen Isä, rauhan ruhtinas. Näin siis Jumala esittelee oman poikansa. Siinäkään, jos joku kunnas olisi esitellyt oman poikansa, vastasyntyneen poikansa, niin hän olisi varmaan esitellyt kapalossa nukkuva niin, että tässä se vasta tulee kova kuningas, joka käy isoja sotia ja midianilaiset kauas ja näin. Mutta Jumala esitteli poikansa ja sanoi, että hän on rauhan ruhtinas. Jumala on erilainen odotus ja
erilaiset arvot kuin yleensä meillä on siihen, joka tulee hallitsemaan ja valtaa pitämään. Rauhan ruhtinas. Ja niinpä me myöskin ymmärrämme tuon rauhan sillä tavoin, että saamme kohdata Jumalan pienen vallan kaltaisena. Kukaan ei häntä pelkää. Kaikki haluavat valvonta hymyyn, kun näkevät hänet tai jonkun ilmeen. Jumala haluaa kertoa, että häntä ei tarvitse pelätä. Hän lähestyy meitä pojassaan pienen vauvan kaltaisena. Rauhan ruhtinuus. Rauhan ruhtinas merkitsee, että joku omistaa kaiken rauhan. Ja sitä halutaan tässä kohtaa korostaa. Samalla kertoo, että profeetan kautta, että tuo lapsi kantaa valtaa harteillaan. Luke selittää tätä kohtaa sillä, että tuo lapsi kantaa ristiä harteillaan. Hän kantaa sitä heti syntymänsä hetkestä alkaen. Niin kuin tiedämme, niin tuli sitten, Herodes yritti saada kaikki pienet poikalapset tapettua ja Jeesuksen syntymää jo varjostaa tuo kuolema ja ristin kantaminen, joka sitten tulee täydeksi pääsiäisenä, kun hän sovittaa kaikkien ihmisten synnit ja on siis vapahtaja. Joulun sukupolvet kohtaavat toisensa. Ja onneksi tämä nykyaika antaa mahdollisuuden, että vaikka emme voi fyysisesti ehkä kohdata toisiamme jouluna, niin voimme kohdata sähköisten viestimien kautta. Voimme viedä lahjan ovelle, voimme muistaa, voimme keskustella. Käyttäkäämme näitä mahdollisuuksia hyväksi. Joulusanoma on myöskin sitä, että saamme yhdessä kohdata toisiamme. Kun hän tuli raskaaksi, niin hänellä ei ollut yhtään oikeastaan ymmärtäjää missään. Kyläyhteisössä ihmeteltiin Marian raskautta. Joosef ei ymmärtänyt. Mutta Raamattu kertoo, että Juudeassa oli iäkäs sukulaisnainen Elisabet, joka tykönä Maria viettikin monia kuukausia. Ja siellä oli asioista perillä oleva ja ymmärtävä taho. Hän tiesi Marian tapahtuman ja iloitsi Marian raskaudesta. Ja siellä Maria viihtyi ja näyttää siltä, että tästä Elisabetista tuli oikein sellainen tukihenkilö tuolle nuorelle Marialle vaikeassa tilanteessa. Samalla tavalla meillä on mahdollisuus sukupolvien välillä olla toisillemme tärkeitä ja merkittäviä ymmärtäjiä. Se kertoo meille omaa väkevää kieltää siitä tämä Marian ja Elisabetin suhde, että saamme iloita toinen toisestamme, ymmärtää toisiamme ja lohduttaa toisiamme. Vielä yhden asian haluan sanoa joulusta. Joulu on ole kiinni. Tämä uskalla mennä tapaamaan toisiamme. Mutta lupauksen mukaan Jumala pitää meille oven auki. Ja tässä ovi on meidän sydämessämme Jeesuksen syntymän kautta. Jeesuksen sanoma on se, että kaiken keskellä, vaikka ihmisistä mitä näyttäisi, vaikka heidän elämän kokemuksensa sillä hetkellä olisi hyvin raskas, niin hänen sanomansa on se, että hän julistaa rauhaa. Rauhan ruhtinas haluaa kertoa meille siitä, että vaikka me elämme ihmiskuntana, kansana ja yksilönä, on sellaisessa tilanteessa, että emme sitä itse ymmärrä ja pelkäämme, niin hänen sanomansa on rauha teille. Muistetaan se, vaikkakin yksin, omien ajatuksien kanssa, että Jumala näkee ja hän kulkee mukana henkensä kautta. Rukoillaan yhdessä. Rakas taivallinen Isä, anna Marian rohkeutta vastata myönteisesti sinun kutsuusi, kun sinä kerrot meille meidän elämämme tarkoituksen.
Anna meille tietäjien nöyryys kuulla sinun äänesi kaiken inhimillisenkin viisauden keskellä ja perustaa elämämme siihen. Anna meille Joosefin tahto kuulla sinun sanasi ja noudattaa se. Anna meille paimenien ilo, joulun ilo sydämeemme. Arvoinen Isä, anna meidän elää todeksi Jeesuksen tuoma vapaus, vapahtaminen ja rauha. Amen. Ilta tummui, hohti hanki valkoinen. Kiitot jäävät, muistan hetken hartauden. Jälkeen iltaruokailun, vanhan perheraamatun. Äiti halki, kuuntelimme vaieteen. Nosti tähti tallin hämärä, ja silloin tunsin joulun saapuvan. Tahden kuulun joulun tarinan, se tarvista kaiken kauneimman. Näin paimenet ja enkelin, elin koko evankeliumin, ja harras mieli täytti kuulun. Mitä joulu sinulle merkitsee ja kuinka sä valmistaudut jouluun? No, se merkitsee mulle sitä, että saa olla perheen kanssa. Nyt on tietenkin vähän se tilanne, että mun iäkkäät vanhemmat on aika kaukana täältä Lahdesta ja sitten taas oma perhe asuu täällä ja miehen perhe täällä. Ja
miehen vanhemmat täällä, että sitten se on semmoista vähän, että kuinka sitä joulua oikein sutvitaan, että milloin mennään mihinkin ja vähän semmoista hälinää. Mutta kyllä mä uskon, että kaikki mummit ja papat ja pystytään moikkailemaan joulun ja olla vähän keskenämmekin. Se onkin tässä ajassa oikein tärkeintä olla toinen toiselle. Oikein ihanaa ja lämmintä joulun aikaa sinulle. Kiitos. Lahden seurakuntayhtymän nuoriso- ja tapahtumamuusikko Miikka Kallio. Oikein kiva, kun olet täällä Joutjärven kirkossa luomassa musiikkia ja joulun tuntua. Kyllä, kiva olla täällä. Kuinka kiireinen on sinun joulun aikasi, tai mitä sinun joulun ajan viettoon kuuluu nyt vaikka tänne kovin kummallisena vuonna? Se on aina ollut kiireinen, kun tämä on meille tämä sesonki ja nyt tänä vuonna sit vielä niin kuin enemmän, koska nyt mä osaisin tehdä hyvin niitä asioita, joita mä oon aina ennen tehnyt, mutta nyt kun joutui alkaa tekemään asioita, joita ei ole ikinä ennen tehnyt, niin ehkä se luo sellaisen nyt niin kuin erityisen kiireen tunnun. Normaalisti mä ehkä osaan sen, että mä tiedän, että vaikka mulla olisi paljonkin keikkoja, niin mä osaan sen niin kuin, mä osaan suhteuttaa, kun mä tiedän, että se on se, mitä mä oon ennenkin tehnyt, niin mä selviin siitä. Nyt on pieni jännitys siitä, että miten kun kaikki kääntyikin muutama viikko sitten. Päälailleen. Olihan meillä plan B olemassa koko ajan, mutta siis tavallaan tuli ehkä silti yllätyksenä, että tässä tuli näin voimakas kielto nyt meidän alalle. Näin on, mutta sitten kun päästään siihen joulunviettoon, varsinaiseen joulunviettoon, niin miten Miikka Kallio viettää joulua? Se voi olla, että tänä vuonna käy siinä mielessä säkään, että mä oon aina siirtänyt joulun, että jouluaatto on mulla 27. päivä.
olen sen verran siirtänyt sitä aina eteenpäin, niin nyt voi olla teoriassa mahdollista, että mä ehdin jo jouluaatoksi niin kuin joulupuuhiin. Että eli ihan ajallaan. Tässä voi käydä hyvinkin. Niin. Ongelma on ollut aina siinä, että sit kun mun jouluaatto on 27. päivä, niin ei meinaa saada millään enää kavereita syömään joulukinkkua, koska kaikki haluaa mennä jo syömään hampurilaisia ja sitten kaikki menee ostamaan jo alennusmyynneistä tavaroita. Toisaalta mä saan halvalla joululahjat itselleni, koska mä voin ostaa ne alennusmyynneistä. Mm. Puolensa ja puolensa kaikessa. Oikein hyvää jouluaikaa sulle, Miikka. Samoin sulle. Kiitos. Johti meidän tie.
Yeah.